Tervetuloa Read-esittelyyn. Tässä videossa kerrotaan Read-hankkeesta ja käsinkirjoitetun tekstin automaattisesta tunnistuksesta. Kansallisarkisto on mukana Euroopan unionin rahoittamassa READ, Recognition and Enrichment of Archival Documents-hankkeessa. Horisontti 2020-ohjelmaan kuuluvan projektin tavoitteena on luoda tutkijoiden ja arkistojen käyttöön virtuaalinen tutkimusalusta, joka mahdollistaa käsinkirjoitetun tekstin automaattisen tunnistuksen sekä erilaiset hakuominaisuudet digitaalisesta arkistoaineistosta. Hanketta tehdään tutkijoiden, arkistojen sekä vapaaehtoisten yhteistyönä. Kansallisarkiston rooli Readissä on kaksitahoinen. Yhtäällä arkisto tarjoaa hankkeen käyttöön laajat digitaaliset kokoelmansa ja toisaalta on mukana suunnitelluissa joukkoistamishankkeissa omalla panoksellaan. Virtuaalisen tutkimusympäristön pohjana on Transcribus-sovellus, jota voi käyttää paitsi lähdeaineistojen puhtaaksi kirjoittamiseen, myös tekstissä esiintyvien henkilön ja paikannimien merkitsemiseen. Sovellusta voi jokainen kiinnostunut kokeilla omalla tietokoneellaan, sillä alusta on ilmainen ja vapaasti ladattavissa. Käyttäjä voi ladata Transcribukseen haluamaansa digitoitua aineistoa. Sovelluksen lataaminen tapahtuu Transcribus-sivustolla, jossa käyttäjän tulee ensin rekisteröityä Transcribuksen käyttäjäksi. Rekisteröityminen edellyttää Transcribus-tunnuksen luomista tai kirjautumista Google-tilin avulla. Rekisteröitymisen jälkeen sovelluksen voi ladata ja asentaa omalle koneelle. Käsinkirjoitetun tekstin automaattinen tunnistus, Handwritten Text Recognition eli HTR, edellyttää, että tietokone opetetaan lukemaan käsinkirjoitettua tekstiä. Opettaminen tapahtuu yksinkertaisesti kirjoittamalla puhtaaksi haluttua aineistoa 50-100 sivuun. Ensimmäinen työvaihe Transcribuksessa kuitenkin on kuvan ja tekstin yhdistäminen toisiinsa. Tämä tapahtuu merkitsemällä kuviin tekstialueet ja rivit. Tekstialue on kuvassa näkyvä vihreä laatikko, kun taas rivit on merkitty punaisilla viivoilla ja pisteillä. Vasta tämän niin kutsutun segmentointivaiheen jälkeen voidaan aloittaa kuvassa olevan tekstin kirjoittaminen. Puhtaaksi kirjoittamisessa tärkeintä on muistaa kirjoittaa teksti juuri sellaisena, kun se kuvassa näkyy, mahdollisine virheineen tai kummallisuuksineen. Näin tietokone oppii varmasti tunnistamaan kirjaimet ja sanat oikein. Tekstiin on mahdollista lisätä erilaisia tunnisteita, kuten henkilön tai paikan nimiä. Merkitsemällä päivämääriä tai henkilöitä voidaan alusta opettaa automaattisesti tunnistamaan näitä tietoja. Kun riittävä määrä malli- tai opetusaineistoa on saatu valmiiksi, voidaan kyseiselle kokoelmalle luoda oma HTR-malli, jonka avulla jäljelle jäävään aineistoon voidaan hyödyntää käsinkirjoitetun tekstin automaattista tunnistusta. Riittävän suuren opetusaineiston avulla voidaan käsinkirjoitetusta tekstistä tunnistaa automaattisesti jopa 80-90% sanoista oikein. Tunnistettua tekstiä voidaan jälkikäteen tarvittaessa korjata tai täydentää riippuen sen käyttötarkoituksesta. Tulevaisuudessa Kansallisarkisto voi siis tarjota asiakkaidensa käyttöön digitoitujen kuvien lisäksi niistä tunnistettua tekstiä sekä erilaisia sana- ja koko tekstihakumahdollisuuksia näistä aineistoista. Lisätietoja hankkeesta ja Transcribus-tutkimusalustasta löydät osoitteista read.transcribus.eu sekä transcribus.eu.